toi särkynyt sydän. Ja ihan sen takia, koska no esimerkiksi mä oon kiteyttänyt nyt tämän mun tulevan debyyttialbuminkin sydänsuruja ja mielenterveysongelmia. Niin se on se sydänsurut. Mielenterveysongelmille ehkä musta sydän ja sit semmoset sydänsilmät. No tietysti Suomen top 50. Se olisi hienoa, tosi hienoa. Ja sit jos olisi semmonen suomalaista soulialista. Se olisi nice. Voi että kun nyt pääsisikin. Pyytäisin ihan mitä vaan. Ehkä ekana tulee mieleen Love is Wicked. Mä sanoisin Hozierin Take Me to Church. Mun mielestä se on jotenkin, siinä on upeat melodiat, upeat sanat, se on niinku, mun mielestä se on ihan täydellinen biisi. Mä ottaisin autiolle saarelle mukaan Asteen, koska Aste on mulle niinku isoveli ja mä uskon, että meillä ei todellakaan tulisi tylsää siellä. Me ollaan aika tommosia hulivilejä kummatkin. Ja mä uskon, että Aste olisi semmoinen, joka keksisi, että miten me päästäis pois sieltä. No tää mun tuleva debyyttialbumi on todellakin semmoinen, että musta tuntuu, että se on niinku semmoinen askel vielä, että nyt mä niinku koen, että mä oon oikea artisti. Mä uskoisin, että se syy voisi olla, että mun soundi ärsyttää. Musta tuntuu, että se on vähän semmonen, että sä joko vihaat tai rakastat sitä. Että ei ole varmaan semmoista kädenlämpöistä välimuotoa. No siis musta tuntuu rehellisesti, että suurin osa popmusiikista kuulostaa tänä päivänä aika samalta. Niissä käytetään aika paljon samoja juttuja. Se kyllä ärsyttää mua. Mä sanoisin myös tässä taas, että Aste. Koska silloin, kun mä en ollut vielä julkaissut mitään, niin Aste otti mua mukaan keikoille. Ja se on ollut niin, se on tukenut mua tosi paljon ja koko sen porukka. Että se on ollut ihan mahtavaa, että mä just itse asiassa kirjoitin, nyt kun mulla tulee toi albumi, niin Astelle tämmöisen kiitoskirjeen siitä, että hän on niinku yksi iso syy, että millainen artisti mä oon nyt. Mä sain tosi paljon siitä varmuutta. Mä olin aika epävarma silloin vielä. Mua jännitti tosi paljon esiintyminen ja näin. Että mä oon kyllä kehittynyt siinä hänen ansiostaan. Tästä listasta tulee pitkä, koska totta kai mä kiitän mun levyyhtiöitä, Sony Musicia, M-Easy Musicia. Sitten Kristina Viileri, jonka kanssa mä teen näitä biisejä, mun vastaava tuottaja Joonas Laaksoharju. Sitten muita tuottajia, joita on ollut mukana, on Aki Sihvonen, Sami Tamminen, Erik Nyholm. Sitten mun ydintiimi, mun manageri Hannu Sormunen, mun promo Tommi Saarikoski, mun AETR Simo Pirhonen, MGI Henkka Lantz, Jannika Nykvist, Patrick, joka kuuluu mun maailman parhaaseen visutiimiin, ja siihen kuuluu myös Henry, Terri, Eve. Mä kiittäisin mun perhettä eniten, että ne on tsempannut mua, ne on tukenut mua. Mä en todellakaan olisi lähtenyt mihinkään tähän ilman niitä ja mun ystäviä. Ja mua itteeni. Mun vanhemmat itse asiassa oikeasti tykkää paljon mun musiikista silleen, että musta tuntuu, että ne ei vaan sano sitä. Että ne olisivat, että joo, koska mä oon itse lapsi. Mutta ne oikeasti tykkää. Ja mä en tiedä, ehkä mun isko on ehkä enemmän semmonen, että se niinku, että oo, mä tykkäsin, kun se meni tuossa matalalle ja sitten korkealle. Ja sitten äiti on ehkä enemmän, että hän kuuntelee niinku sanoja. Mutta musta tuntuu, että toi mun musa on muutenkin, siinä on aika semmoinen laaja se ikähaarukka, että mitä kuuntelee. Mä oon huomannut, että kuuntelee ihan niinku sille teini-ikäisiä ja sit myös niinku voi olla oikeasti tällä niinku 65-vuotiaita. Et se on aika laaja. Mä uskon, että
se, mikä puhuttelee mun vanhempia ja ehkä muutenkin vanhempia ihmisiä, että siinä on paljon kuitenkin semmoista niinku vanhaa mukana ja sitten semmoista sielkkuutta, että mä en koe, että se on mitään sellaista hölönpölömusiikkia, että siinä on niinku joku syvyys. Varmaan aika laajalti. Se olisi varmaan semmoinen naisten viinituokio, juotaisi vähän viiniä ja puhuttaisi vaan kaikesta niin kuin maa ja taivaan väliltä asioista. Vähän semmoinen, että tyypit vois kuunnella sitä silleen, että niistä tuntuisi, että ne olisi niiden kavereiden kanssa. Mä uskon, että mä pyytäisin sinne vaan naisia. Ja no ainakin mä pyytäisin Kristiina Wielerin. Sitten mä voisin pyytää Etan ja Eveliinan ja Nelli Matulan. Ja kyllä niitä on vaikka kuinka paljon tommosia vahvoja naisia. No ekana ehkä tulee mieleen sille, kun on myös biisin kirjoittaja, että se on aika niin kuin riskiä. Että ei siitä niin kuin saa mitään, että sä teet paljon ilmaista työtä. Niin ehkä jos siihen voisi keksiä jotain, niin joku tuki tai jotain, en mä tiedä, mitä siihen voisi keksiä. Mutta sen mä muuttaisin ehdottomasti. Joku kirjoitti joskus jossain ryhmässä, että mä oon saanut levytyssopimuksen sen takia, että mun jossain promokuvissa näkyy mun tissejä. Instagram mun mielestä ehdottomasti. Se on semmoinen sovellus, mitä mä käytän eniten. Toisaalta TikTok on myös semmoinen, niin kuin, musta tuntuu, että se on enemmän nykyään semmoinen niin kuin, hyvän mielen alusta. Et toisinaan Instagram voi tuntua vähän semmoiselta raskalta ja ahistavalta välillä. Mutta kyllä mä silti sanoisin sen. Oi että, kaikki kuulostaa tosi hyvältä. Mutta mä tykkään unelmoida sille aika realistisesti, että mä voisin oikeasti niinku tavoittaa ne siinä hetkessä. Toki mulla on myös ihan hullujakin unelmia, mitä pitää olla. Mutta sen takia mä sanon nyt, että lista ykkönen. Koska tällä hetkellä keikat ei mahdollista, vain elämää. En ole vielä sillä tasolla, mutta toivottavasti joskus olen. Mutta kyllä mä sanon sen lista ykkönen.